해피해피 페파이나뽀 아뽀페 Koko kiva ettu kenujo Seitin ohue rento Lähetä terassilta lento YKK on su pomo numero Siirrän aamuvuoro Lähetä terassilta lento. Kenguruikaa. Eeva kenguroi. Kenguroikaa. Kenguroikaa. No niin, Eeva kenguroi. Miten meni noin niinku omasta mielestä? 5/5. Tää on hidastuksen arvonen. Toi on sininen hevonen. Sain vain damagea. Minä en kyllä kuollut. Keskity.